Niin, nyt päästään taas tällaisen tavallisen verkkari takin kimppuun. Ja tämähän on Saksasta taas. No niin kuin Berliin Union. Union Berlin. Aivan. Berliin, niin hän nousi vuosi sitten pääsarjaan historiansa ensimmäisen kerran. Että tämmöistä. Tämä on vielä tuolta kakkos-Bundesliigan ajalta, mutta nämän näköinen. Takki. Suomessakin jotkut sieltä on käyttänyt Macron-merkkiä. Muistaakseni Jarolla ainakin on ollut. Onko sitten nenää? Se on asia erikseen. Kuumaanhan he ovat ainakin siirtymässä, ellei ole jo siirtyneet. Noin. Melkeinpä muistuttaa tuota Tampereen takkia jossain määrin. Mikä niin kuin saksalainen onkin.